Terve! Videoaiheena tällä kertaa kuinka tehdä kalansaalista ruokaa helposti. Ja 3 vaihetta. Eli ensimmäinen vaihe on se, että lähdetään pilikille. Eli lähdetäänpäs pilikille. No niin, kävellään pilikille. Saa nähdä minkälaiset jäät. Kyllä pitäisi kestävät olla ja paksut, mutta viime yönä sateili vähän lunta, niin siellä voi olla niitä UV-avantoja. Nyt niitä ei näe. Nyt saa olla tosi tarkkana, ettei astu semmoiseen UV-avantoon. No niin, jospa me tästä selvittäis. Ei ole tarkoitus mennä kauaksi, ihan tässä rannan lähellä pysytellä. Ihan turvallisuussyistä tietysti. Naskalit on tietysti mukana ja tuttuja paikkoja. Ei tässä pitäisi mitään virtasulaa olla missään, mihin minä olen menossa. Ja katsotaan, tuleeko sieltä mitään. Siellähän se olisi järvi. Katsotaanpas minkä verran on jäätä. Hyvin on jäätä vielä, ei mitään hätää. Ensimmäinen ahve. Olin tuolla rannan suunnassa äsken, niin hauki tärppi. Hirryi äkkiä karkuun. Ahvenen mukana tuli myös tommonen juotikas. Joo, ei mitään, aika heikko syönti, mutta nyt se on varmaan vähän syvemmällä nyt se kala, kun mä ootinkaan. Niin täytyy tästä kokeilla, josko saatais ruokakalat. Syönti ei päätä huimaa. 4 pientä ahventa ja tuolta sai 1. Mutta mukavahan täällä on olla. Ei ole yhtään kylmä ja aurinko rupesi paistamaan. Nyt ei tuulekaan. Mikäs täällä istuskellessa. Mutta jos meinaa ruokaa saada, niin pitäisi saada vielä ainakin 5 kertaa tuo määrä. Sitten ehkä riittäisi kalaa. Katsotaan, onnistuuko meidän kalaruokaoperaatio. Siitä on mennyt kauris vissiin. Se mahtaa olla melko liukasta. Liukasta kyytiä kauriille tuo. Toivottavasti ei ole telonut itteensä. Syönti on huono, mutta pystypilikillä hauki. Mitähän tuo olisi? Ei tuo nyt varmaan 0,5 kiloa enemmän ole. Kyllä minä se otan. Tuo ruoka mitä menisin tehdä, niin siinä on kalalajilla ei ole väliä. Ja hauki sopii siihen oikein hyvin. Kyllä meinas sydän pysähtyä kun iski. Se iski oikein lennostamatta. Nyt on iso ahve. Sen takia varmaan osittain tuo ahve on niin huonosti nyt syönnillään. Tässä on haukea. Mulla oli jo aikaisemmin hauki tuolla kiinni. Niin onneksi purin noin nätisti, niin ei katkonut siimoja. Minä otan tämän. Jes. Sieltä tuli särkikin. Nyt on 3 kalaruoka tiedossa. 3 kalalajin ruoka. Hauen kunniaksi niin kaivan taskusta 1 eversti. Ai että, jano meinas tulla. En muistanut vesipulloa edes ottaa mukaan, mutta onneksi nyt tuli tuo eversti kuitenkin. Ei kuole janoa, onhan tuossa nyt Päijänne iso järvi, niin siitä voi ryystää. Mutta yritetääns vielä. Nyt on, sanoisin että ruokakalat on, mutta otan vielä vähän. Tai yritän ottaa. Semmonen ahve. Se varmaan kun hauen sai tuolta pois, niin uskaltin nuo ahvenet tulla tuohon vähän kärkkyyn. Noniin, pilikillä on käyty. Saalis ei nyt suuren suuri ollut. 3 kalalajia tuli, eli ahventa, särkeä ja haukea. Vaihe 2. Siivotaan kalat. Eli
Poika oli tässä apuna kuvaamassa, minä siivosin. Poikakin auttoi vähän sitten siivoamisessa. Ahvenelta nahat pois ja kovimmat eväät pois ja piikit pois. Säreiltä suomut pois ja eväät pois ja pää pois. Ja hauelta otin fileeksi, eli nahka pois ja kylkiruodot jätin kuitenkin tässä ohjeessa, niin ruodot kyllä tulee pehmenemään. Tää on pitkään uunissa, niin ei ole väliä vaikka on ruoto ja ahvenen selkäruoto kanssa pehmenee tuossa uunissa sitten. No niin, kalat on siivottu. Tähän reseptiin tarvitaan aineeksi tomaattipyree, suola, pari sipulia, valkosipulia oman maan mukaan, musta pippuria, oliiviöljyä, olut. Se nyt on valinnainen, mutta kannattaa nesteyttää ennen suolasta kalaruokaa. Sitten laitan vielä ripauksen hunajaa tuosta kastikkeeseen. Eli aloitetaan sillä, että pilikotaan sipulit ja valkosipulit. Noin. Sipulit ja valkosipulit on pilikottu. Seuraavaksi tomaattipyree. Voisi käyttää tietysti vaikka tomaattimurskaakin. Pyreessä nyt on vähän vahvempi maku, mutta varmaan toimisi tomaattimurska ihan yhtä lailla. Laitetaan aika reilusti. Ensimmäinen kerta kun tein, ja tää ohje on tuo TikTokista. Kysyin ihan luvan siltä alkuperäiseltä tekijältä, että saako käyttää omassa videossa, ja hän sanoi, että siitä vaan. Tommonen, että sitä on reilusti tomaattipyree. Sitten suolaa. Pannaan semmonen reilu teelusikallinen. Musta pippuria. Vähän se. Tää on tosiaan kauan uunissa, niin ei kannata mausteiden kanssa mitenkään ylenmääräisesti. Se haihtuu sitä kosteutta ja nestettä tuosta. Se vahvenee se maku. Ei mitään hätäkkää kannata tehdä. Noin. Sitten hunajaa. Tommonen pieni ripaus hunajaa. Ja sitten oliiviöljyä. Silleen, että sitten tulee aika juokseva tästä. Noniin, eli tuommonen maustehässäkkä. Seuraavat aineet. Kalaa. Eli tässä on 3 lajia. Särkeä, ahventa ja hauki. Ja pekonia. Ja tämä ladotaan samalla lailla kuin kalakukko. Eli ruokana on siis patakukko. Tää on vähän tämmönen erilainen variaatio. Sehän yleensä tehdään joko ruiskansi tai voi vaikka koko vuoden tehdä sillä ruistaikinalla ja sitten kansi taikinasta. Mutta nyt tehdään tämmönen, missä on tomaatti. Eli aineet tulee niin, että kalaa, pekonia, maustekastiketta, kalaa, pekonia, maustekastiketta. Eli ruvetaan latoamaan. Niin, nyt on vuossa kalaa, kastiketta, pekonia, eli kalaa, pekoni, kastike siinä järjestyksessä kerroksittain. Nyt säästetään itseämme kalakukossa, kun pitää se ruistaikina tehdä, niin laitetaan ruisleipää tähän pintaan. Eli peitetään tää, että se ei pääse kuivumaan ihan. Mä varmaan laitan itse anna olla vähän aikaa uunissa ja laitan jonkun foliokannen tai jonkun että se ei pääse kuivuun liikaa. Mutta voi myös tehdä ruistaikina, vehnäjauhoja, ruisjauhoja, vettä. Tai piimääkin voi käyttää nesteenä tietysti. Eli siinä. Tuommoinen siitä nyt tuli. Ja seuraavaksi laitetaan se uuniin 125 astetta. Ohjeessa oli, että 8 tuntia. No minä piäsin 8 tuntia. Silloin ne kalan ruodot pehmenee, eli voi käyttää ihan ruotostakin kalaa. Särkihän sopii erinomaisesti tämmösiin. Ja on hyvän makuunenkin, vaikka toiset roskakalaksi haukkuu, niin se on erinomaisen hyvä purkkikalana ja tämmöisissä kukoissa ynnä muissa.
Niin nyt uuni 8 tuntia. 8 tunnin päästä otetaan pois. Minä maistan. Tällä kertaa en kutsu lapsia maistamaan, kun kello on kohta 3, eli tää on 11 korvilla yöllä tai illalla vasta valmista, niin lapset on siihen aikaan jo nukkumassa. Mutta katsotaan minkälainen tulee. Tää on ekaa kerta kun itse teen, mutta uskalsin kuitenkin tehdä videon, kun arvaan, että hyvää se on oltava. No niin, maistetaanpas. Hyvän näköistä ainakin. On kyllä tosi hyvää. Suolaa tuli just sopivasti. Eli siinäpä semmonen resepti. Suosittelen kokeilemaan, on helppo. Aikaahan siinä menee, kun se on tosiaan 8 tuntia uunissa, mutta ei ole vaikea tehdä, ei ole mitään ihmeellistä. Kalat voi tosiaan laittaa ruotoneen päivineen. Pikkukaloista kai tuo parhain olisi tehdä ahvenesta, säreistä, mitä nyt pilkkiongella tai mato-ongella voi saada. Eikä ole kallis ruoka. Paketti pekonia. Sehän nyt on tietysti valinnainen se pekoni, mutta kyllä se antaa makua hyvin tuo. Ei mitään. Minä otan tässä, kello on kohta 11, niin vetää sen kunnon annoksen pataa kukkoon, niin jaksaa nukkua ensi yö. Katsotaanhan seuraavalla kerralla. Moro!